Ja tervetuloa uuden videon pariin. Alkuun mä haluan kiittää kaikkia edellisen videon katsoneita ja palautetta yleensä antaneille. Tykkäysmäärä tuli täyteen, joten mä tuun tämän nallekarkin syömään seuraavaksi, mutta en nyt tänä viikonloppuna, että luultavasti seuraava video on sitten, kun mä syön tän Lil Nitro tulisen karkin. Mutta tämän videon aihe on, että tosiaan mulla alkaa nyt tulla YouTube-kanavalla uusi videosarja nimeltään Tie soturiksi. Eli siinä seurataan kamppailulajien harrastusta. Eli tämä ensimmäinen video käsittelee sitä, kun aloitin ton Kyokushin karaten, niin käydään vähän läpi, että mitä se on. Ja tosiaan varmaan seuraava video on sitten, kun mä taas kärskin ja syön ton nallekarkin. Mutta ei mitään, mennään tämän videon pariin. Tai no joo, sen verran haluan vielä sanoa, että tänne mun kanavalle tulee vielä muutakin sisältöä kyllä, että on vain yksi videosarja muiden joukossa, mutta yes. Kiitos, jos aloitit katsoa tätä, toivottavasti katsot loppuun asti. Mennään videon pariin. Eli lähdetään katsoa että mitä toi Kyokushin karate on, ja mä käyn vähän läpi perusasioita siitä. Mä oon lainannut nämä tekstit netistä. Linkit mä laitan tuohon kuvaukseen, jos kiinnostaa lukea enemmän. Ihan siitä syystä, että mä oon harrastanut lajia niin vähän aikaa, että mä en osaa siitä ainakaan kovin järkevästi sanoa itse, tai tulisi varmaan paljon asiavirheitä. Ja pahoittelut, jos tässä videossa on jotain asiavirheitä, että niitä saa tietenkin sitten korjata. Eli Kyokushin karaten kehitti Sosai Masutatsu Ojaman vuonna 1964. Hän on korealaissyntyinen. Eli tälle karaten tyylisuunnalle ominaista kova perustekniikkaharjoittelu yhdistettynä tähän knockdown-otteluun ja murskausharjoitteluun. Käydään tuosta knockdown-ottelusta vähän myöhemmin lisää. Karatea Ojama ei pitänyt pelkästään taistelutaitona, vaan tapana myös kehittää harrastajansa persoonallisuutta. Hän korosti aina tässä lajissa nöyryyden merkitystä henkisen kehittymisen edellytykseksi. Ja Kyokushin karateen kuuluvat erilaiset lyönnit, potkut, tartunnat, kaadot sekä nivellukot. Noi treenit silleen karkeasti sisältää 3 eri osa-aluetta, eli on tehdään kataa. Ja kata on niin tämmöinen ennalta määrätty liikesarja, jossa voidaan harjoitella samanaikaisesti useita tekniikkakombinaatioita ja sovelluksia. Tässä ajatellaan tässä katassa, että katojen ja perustekniikan perusteellinen harjoitteleminen on tärkeää painonsiirron, tasapaino ja vartalon voimantuoton ymmärtämiseksi. Sitten siinä on kihonia, ja se on japania ja tarkoittaa pudolajin perustekniikkaa sekä sen sitkeää hellittämätöntä harjoittelemista. Ja sitten loputtoman perustekniikkaharjoituksen tarkoitus on saattaa pudon harjoittelun varmemmaksi ja parantaa perustekniikkaa. Eli toistetaan niitä tekniikoita paljon, niin ne iskostuu tuonne päähänkin, ja sitten myös otteluissa pystytään niitä hyödyntämään, kun on tarpeeksi toistettu niitä. Tietenkin näitä perustekniikoita harjoitellaan erilaisilla tavoilla tai rivissä yksinään, parin kanssa tehtynä ja kaikennäköisiä erilaisia sovelluksia siitä. Ja sitten on kumite, mikä on japania ja tarkoittaa sparrausharjoitusta. Eli siinä harjoitellaan niitä ottelutekniikoita. Jos sparrataan tuolla knockdown-säännöillä, sparrataan myös vapaalla tyylillä. Siinä on myös lyönnit päähän sallittuja ja erilaiset tartunnat ja niin edespäin. Mutta käydään vähän tuosta knockdown-ottelun säännöistä. Eli knockdown-säännöt oli Ojaman mielestä ainut todellinen tapa mitata otteluosaamista. Eli ottelut käydään suojitta ja hanskoitta täydellä kontaktilla, mutta lyönnit päähän otteluissa on kielletty. Potkia saa päähän, mutta lyödä ei saa päähän. Esimerkiksi polvet pitää tehdä, että ei oteta semmoista thai-nyrkkeilytyylistä klintsiä, vaan ne pitää tehdä ilman tartuntaa. Ja tämä knockdown-ottelumuoto usein aiheuttaa myös ristiriitaisia tulkintoja itse tyylisuunnasta, eli siinä ei lyödä päähän ja niin edespäin. Mutta Kyokushin voidaankin jakaa 2 toisiaan tukevan osa-alueeseen, eli tämmöinen turnaustyylinen knockdown-ottelu, sparraus, ja sitten Kyokushin style sparraus, eli se, mistä mä aikaisemmin mainitsin, se vapaa tyyli. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että Kyokushin karatessa harjoitellaan myös aktiivisesti päälyöntejä,
Ja joskus otetaan myös pelkkää nyrkkeilysparria. Että se vaikka siinä turnauksessa, mikä on pieni osa tätä Kyokushin karatea, siinä ei lyödä päähän, mutta sitä päähänlyöntiä myös harjoitellaan. Eli se on vain yksi osa-alue, se turnaustyylinen ottelu, mikä tietenkin on aika näkyvä, koska ne ottelut käydään niillä turnaussäännöillä. Ja tosiaan sparreissa tietenkin otellaan ennalta sovitulla voimalla ja kontaktilla, että se aina tason mukaan sitten säädetään, että miten kovaa otetaan. Mutta sitten tosiaan tunnettuja lajin edustajia on esimerkiksi Andy Hook. Ja Nicolas Pettas. Eli nämä on näitä, jotka on otellut K1-organisaatiossa aikoinaan. Ja sitten ehkä nykyisin tunnetumpi organisaatio on tuo UFC, niin siellä on tätä lajia edustanut esimerkiksi toi GSP. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the Tietenkin legendaarinen Bas Rutteni. Mä lopetin enduron, niin mä päätin, että mä palaan taas kamppailulajien pariin. Eli mulla on aikaisempaa kamppailulajitaustaa, mutta tää Kyokushin karate, mä oon ollut kiinnostunut siitä jo varmaan teini-ikäisestä saakka. Et ekan kerran mä kuulin siitä Potkunetin foorumeilta joskus aikoinaan. Ja mä siihen tutustuin ja se tyylisuunta jotenkin iski tosi kovaa. Ja mikä siinä mua kiinnostaa siinä Kyokushin karatessa, niin on just se suoraviivainen ja kova tekniikka. Ja sitten siinä myös tietenkin vie, että miksei potkunyrkkely tai thai-nyrkkely, niin mua jotenkin kiinnostaa toi japanilainen kamppailuperinne, ne perinteet, mitä siinä kunnioitetaan. Ja sitten tietenkin onhan se ottelu, mä tykkään jotenkin, se ottelu on tosi siistin näköistä ja tykkään katsoa niitä otteluita, vaikka niissä ei lyödä päähän, mutta se on niin oma juttunsa ja se jotenkin, mä en osaa oikein selittää, miksi se niin mun mielestä on semmoista, mikä niin mua kiinnostaa. Mutta miksi mä oon aikaisemmin aloittanut tätä Kyokushin karatea, niin on se, kun tää on Suomessa, tää on siis maailmalla yksi laajimmille levinnyt karaten tyylisuunta, mutta Suomessa tää on vielä tosi harvinainen, voi sanoa näin, ja tosiaan aikaisemmin ei ollut missään lähellä harrastusmahdollisuutta. Nyt mä huomasin, kun mä lopetin tuon enduro ja vähän googlailin, mitä Riihimäellä on erilaisia kamppailulajeja, niin mä huomasin, että tänne on tullut toi Kyokushin karateseura, eli toi Sisu Kyokushin karate Riihimäki. Ja mä laitoin sitten valmentajalle sähköpostia ja pääsin mukaan heti treeneihin. Olen tykännyt olla treeneissä. Treenit on tosi raskaita, mutta tosi niin kuin mielenkiintoisia ja silleen mukaansa tempaavia. Olen tykännyt tosi paljon lajista ja
tavasta, millä tavalla sitä harjoitellaan tuolla sisulla, niin aion nyt jatkaa tätä lajia. Mä oon aika monta eri kamppailulajia aiemmin harjoitellut, kun mä oon vähän semmoinen levoton sielu ollut aina, että jotenkin nopeasti tulee joku loukkaantuminen tai joku, ja sitten mä keksinkin uuden lajin, tai tuli tää korona, että tätä ennen mulla oli Krav Magaa harrastin. Mutta nyt kun huomasin tämän homman, niin päätin, että lähden tähän mukaan, ja pääsin tähän mukaan, ja tosi hyvä vastaanotto on ollut, että on ollut tervetullut fiilis mennä treeneihin, ja tosiaan tätä nyt aion treenata, ja olen ajatellut, että tämä on nyt se kamppailulaji, mitä tulen harrastamaan pitkään. Nyt se on videolle sanottu, niin nyt se pitää toteuttaa. Treenejähän tuossa sisulla vetää Ossi Karppinen, joka on 3 danin mustavyö tässä lajissa. Mutta tässä nyt oli nopea vilkaisu, että mitä on Kyokushin karate. Tämä videosarja tulee jatkumaan. Seuraavassa jaksossa käydään läpi mun aiempaa kamppailulajitaustaa. Ja jos yhtään tämmöinen sisältö kiinnostaa, niin lyö sitä tilausnappia. Tämä videosarjan konsepti saattaa vielä elää. Mulla on jotain ideoita, mutta katsotaan mihin suuntaan tämä nyt lähtee menemään. Mennään ihan sen mukaan. Että en ole mitään kiveen kirjoittanut, että mitä tässä tulee tässä videosarjassa tapahtumaan, mutta tämä liittyy kamppailulajeihin. Ja kiitos, jos jaksoit katsoa tänne asti. Nähdään seuraavalla videolla. Se on luultavasti toi tulinen nallekarkki-video. Tullaan kärsimään. Tänä viikonloppuna muusta rasituksesta johtuen en ollut henkisesti valmis siihen, niin luultavasti toteutan sen seuraavana viikonloppuna ja se tulee olemaan seuraava video. Mutta jos katsoit tänne asti, niin kiitos tosi paljon ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!